Mikäli sulla on voimassa oleva matkavakuutus ja sä sairastut sun matkasi aikana tai sulle sattuu tapaturma, sä pystyt pyytämään sun vakuutusyhtiöltä maksusitoumuksen suoraan meille Costa-klinikalle ja tällöin sun ei tarvitse maksaa hoidon kuluja itse. Nyt mä kerron, kuinka sä voit pyytää tämän maksusitoumuksen suoraan meille Costa-klinikalle. Jokaisella vakuutusyhtiöllä on tällainen matkahätäpalvelu, joka palvelee 24 tuntia vuorokaudessa. Sieltä saa aina apua suomeksi ja maksusitoumuksen pyytäminen on tosi helppoa. Kaikkien suomalaisten vakuutusyhtiöiden matkahätäpalvelussa tiedetään Costa-klinikka. Eli kun sä kerrot, että sä haluat hakeutua tänne Costa-klinikalle hoitoon, he osaa kyllä lähettää maksusitoumuksen suoraan meille. Joihinkin matkahätäpalveluihin soittaessa saattaa automaattivastaaja ehdottaa tällaista digitaalista käsittelyä asialle. Tässä vaiheessa älä paina mitään, vaan jää odottamaan, että asiakaspalvelija vastaa puheluun. Löydät tarkemmat ohjeet jokaisen vakuutusyhtiön matkahätäpalvelun soittamisesta meidän verkkosivuilta. Kerro, mille päivälle sä oot varaamassa aikaa meille Costa-klinikalle, tai jos sulla on jo varattu aika, niin kerro, mille päivälle se on varattu. Tällöin se maksusitoumus tulee oikealle päivälle. Ensin täältä matkahätäpalvelusta asiakaspalvelija kysyy sulta muutaman kysymyksen, jotta hän varmistaa, että sun matkavakuutus on varmasti voimassa ja tämä hoito kuuluu korvattavuuden piiriin. Siksi sinulta kysytään esimerkiksi sun henkilötunnus tai vakuutusnumero, sun matkan alkamis- ja päättymispäivä sekä minkälainen sun oirekuva on. Tämä on ihan normaali prosessi ja tällä ainoastaan varmistetaan se, että hoito kuuluu korvattavuuden piiriin ja tosiaan sun matkavakuutus on varmasti voimassa. Tämän puhelun jälkeen, kun maksusitoumus on myönnetty, niin vakuutusyhtiö lähettää sen suoraan meille Costa-klinikalle sähköisesti. Eli tässä vaiheessa sun ei tarvitse muuta kuin saapua vastaanotolle ja me laskutetaan suoraan sun vakuutusyhtiötä, eli sun ei tarvitse maksaa hoidon kuluja ollenkaan itse. Maksusitoumus on aina päiväkohtainen, eli tämä tarkoittaa sitä, että jos lääkäri määrää esimerkiksi kontrollikäynnin tai laboratoriotutkimuksia tai vaikka kuvantamistutkimuksiin eri hoitopaikkaan, niin sun tulee pyytää näihin jatkotutkimuksiin aina erikseen maksusitoumus, koska tämä maksusitoumus on päiväkohtainen. Eli tässä tilanteessa sun tulee ottaa yhteyttä uudelleen sinne matkahätäpalveluun. He varmistaa siellä, että nämä jatkotutkimukset kuuluu vakuutuksen kattavuuden piiriin ja lähettää sitten uuden maksusitoumuksen. Vakuutus voi korvata myös muita kustannuksia lääkärin vastaanoton ja tutkimusten lisäksi, eli esimerkiksi lääkekustannuksia tai jos sä vaikka siirryt meille Costa-klinikalle taksilla. Mikäli aiot hakea korvausta näistä kuluista jälkikäteen, niin pidä aina kuitit tallessa, niin voit hakea sitten vakuutusyhtiön ohjeiden mukaan kuluja takaisin. Meidän verkkosivuilla on myös toinen video, missä me kerrotaan lisää näistä kuluista, mitä yleensä matkavakuutus korvaa. Eli tiivistetysti. 1. Soita matkahätäpalveluun. 2. Kerro, että sä oot hakeutumassa hoitoon meille Costa-klinikalle ja kerro, mille päivälle sä oot varaamassa aikaa tai sulle on varattu aika. 3. Vastaa asiakaspalvelijan kysymyksiin ja kerro, miksi sä oot hakeutumassa hoitoon. Ja 4. Vakuutusyhtiö tarkistaa sun tiedot ja lähettää maksusitoumuksen suoraan meille Costa-klinikalle. Ja sä pystyt vaan tulemaan meille Costa-klinikalle hoitoon, eikä sun tarvitse maksaa hoidon kuluja itse.